Niin, Papuka ja G. Pula-aho. Tehän olitte viime kerralla käymässä tuolla Amerikossa saakka. Oletteko te muuten koskaan käynyt Pariisissa? Sulla on kuule ihan ikiomat kysymykset. Ei ole sentäs vielä kukaan muu ruvennut epäilen, onko G. Pula-aho käynyt Pariisissa. Kato, aina kun muuttolinnut lähtee flykaan etelään, niin mä hyppään messiin. Ai, te siis lennätte yhtä matkaa pääskysten kanssa vai? Kas, että noin isolla suulla pystyy sanoonkin noin pienen eläimen. Nyt kuule jo sana kiertään, että Pula-aho ei seurustele kanaa pienempien kanssa. Se on turha talitintin panna etes papereita vetään. Mä flykaan kurki-aurassa. Vai kurki-aurassa? Joo, mä tsennaan niistä pari jätkää ja yhden kivan kimulin kato. Mutta eikös kurjat lennä Egyptiin? Joo, mut ne huilaa pari päivää Pariisissa ja me pannaan siellä sentäs aina elorisaseksi. Siinä meinaa rupee Pariisin portsareilla pokkausrefleksi toimiin automaattisesti, kun ne näkee ensimmäisen kurkiauran tulevan Vinlantiasta. Silloin saapuu kato härmäjätkät valkeet kaulassa. Siinä taas portsareillakin tilin väli lyhenee. Teillä taitaa sitä rahaa olla. Joo, kato, raha tekee rauhalliseksi. Sitä kun heittäytyy pitkälleen 10 tonnin päälle tai duunaa makuupussin valtion opplikatiosta, niin kyllä taas nukuttaa. Moni rikas on nukkunut niin hyvin, ettei ole lopulta herännyt enää ollenkaan. No mitä te muuten teette aina siellä Pariisissa? Mitäkö mä duunaan Pariisissa? Sä oot sentäs kysymysten mestari. No joo. Mä leikkelen siellä iltaisin paperinukkeja. Sitten mä panen pikku Teddy-karhun nukkuu ennen kuin alan nyplätä pitsiä. Sitten kun rupee ramaseen, niin mä dokaan lasillisen hetelmämehua ja käyn levolle. En mä sitten muuta teksikään. Aivan. No olisipa hauska kuulla, millainen on parisilainen naisten muoti tänä keväänä. Esimerkiksi millainen on naisten pukujen kaula-aukko. Kuule. Tiedäksä etes mikä kaula-aukko on? Joo, se on sellainen aukko, josta kaula tulee esille puvusta. Joo, mä arvasin ton. Kato, pariisilainen kaula-aukko on semmonen, että pakkasella menee napakin siniseksi. Vai niin? Joo, mut nyt muoti muuttuu. Uusissa kuteissa ei ole kaula-aukkoa ollenkaan, on vaan silmänreijät. No sepä on suuri muutos. Lakataanko vielä varpaan kynnet niin kuin ennen? Ei lakata, mut kantapäät tervataan. Vai sillä tavalla? Mut ei ne sentäs kuule Pariisissa paljon hämmästy. Kuinka niin? No mä lensin Punaisen Myllyn baarimöyrälle ja sanoin kyypille, että ciao monsieur. Se sanoi vaan ciao. Mä kysyin, että eikö sä sentään yhtäs hämmästy, kun tässä sentäs tulee eläin kaljoille? Se iski potin eteen ja sanoi, että ei yksi punatulkku täällä käkien seassa paljon hätkäytä. Meinaa kun oksenat tohon handuun 2000 rangia, niin se on okei. Vai niin? Mutta tuohon muotiin vielä meneksemme, niin maalataanko vielä huulet? Älä puhu huulipunasta. Minkä takia ei? Tekee kato häijyä. Meinaan kun sitä tuli Pariisissa lounastettua ainakin pari pötköä.